Tervehdys! Olin tässä järkkäilemässä näitä minun matokomposteja, niin ajattelinpahan nyt tässä, kun tuli vastaan tällainen aika hyvänoloinen laatikko, minulla on näitä useampia, niin näyttää vähän miltä ainakin minun matokompostointi näyttää. Päällisin puolin tässä laatikossa, jossa siis minulla on yksi komposti, niin tämä on aika tuore, niin tässä on päällä hyvin paljon pahvia eikä niinkään paljon vielä itse sitä kompostia. Kun tätä raottaa täältä ja pääsee tästä pahvikerroksesta ohitte, niin sen jälkeen aletaankin päästä tähän itse tavaraan, jossa sitten myös matoja löytyy. Tuossa nyt muutama kappale. Nämä ovat tunkiolieroja, ne ovat itse asiassa aika nuoria sellaisia. Ne kasvavat 8-senttiseksi täysi-ikäistyessään. Tuossa on yksi, joka näyttää lähes täysi-ikäiseltä. Tämä paksuutu kaveri tällä puolella minun sormiani. En muista ihan tarkalleen milloin viimeksi ruokin näitä, koska minulla on nyt ollut kaikkea muutakin mahdollista, niin normaalisti saan katsoa parin päivän välein miltä näyttää, koska minulla ei ole minkäänlaista järjestelmää tällä hetkellä, niin olen tuossa niin kameran yläpuolella tässä hyllyllä. Mitenköhän monta minulla nyt sattuisi olemaan, minulla on varmaan yli 10 laatikkoa tällä hetkellä. Niin en ihan pidä järjestelmällisesti kirjaa siitä, että mitä on ruokittu milloinkin, niin saatan ruokkia niitä aikaisemmin. Mutta katsotaan nyt tämän laatikon hoitaminen tarkemmin. Täällä on joskus ruokittu tuon laatikkoon vähän lähemmäs, että näkyy tämä. Niin tuossa nyt on tuollainen verrattain iso kasa matoja yhdessä kasassa keskellä, ja se syy minkä takia ne ovat juuri tuossa keskellä on se, että minä ruokin aina tähän keskelle. Huomattavan helppoa omasta mielestäni se, että kun on ruokkimisen aika tai läpikäymisen, niin raottaa ja sitten kaivaa vaan tästä keskeltä tällaisen kanjonin, niin sitten näkee, että onko ruokaa jäljellä. Ja siitä sen ensisijaisesti tietää, että tarvitseeko laittaa lisää syötävää. Tästä kun vähän tonkii, niin no, tuosta löytyy taas jonkun verran matoja pyörimässä jonkun kokkareen ympärillä. En nyt tarkista tuota pientä kokkaretta, koska tässä on isompi kokkare, jonka minä tiedän kyllä mikä tämä on. Tässä taitaa olla, mä en tiennytkään, tämä olikin vähän eri kokkare. Tämä on itse asiassa yksi perunasäkki, minkä olen heittänyt tänne, koska pyrin pyöräyttämään kompostien kautta kaiken maatuvan pahvin, eli ruskean pahvin. Oli se sitten paperipussimuodossa tai sitten pahvilaatikon muodossa. Tämä sattuu olemaan sopivaa tavaraa. No, jostain syystä ne kerääntyvät nyt tämän säkin ympärillä, vaikka tässä säkissä ei ole ollut tänne laittaessa mitään ruokaa. Yksi paikka, missä madot tykkäävät pyöriä, on se, missä on kosteata ja kaikki niin sanotusti yhtenevät pinnat ovat varsin kosteita. Yksi paikka, mistä matoja oikeastaan aina löytää, on näiden muovilaatikoiden reunoilta. Jos tuonne kulmaan kaivaa, niin siellä on yleensä sellainen varsinkin tiiviiksi pakkautunut kasa kompostia ja matoja siellä on varmasti myös sen seassa. Mutta kun tätä nyt kaivelen, näyttää siltä, että täällä ei oikeastaan ole mitään ruuaksi tunnistettavaa. Eli näyttää siltä, että viime ruokinnan jälkeen kaikki on syöty. Nälkäisiä kavereita. En osaa sanoa paljonko tässä nyt on syöty. En osaa sanoa myöskään paljonko täällä on matoja, koska no, minulla on tosiaan vähän tällainen sekalainen tapa hoitaa tätä. Mutta se, missä minä en ole suoranaisesti sekalainen, on se, että se, miten minä annan sitä ruokaa. Ja mitä minä annan ruokaa on se, että minä teen tuonne kanjonin, kunnon kolon, tyypillisesti kaavan ihan pohjaan asti. Tässä tapauksessa jätän pienen raon sinne, koska siellä on matoja niin paljon. Ja kunhan tästä saan poimittua kaikki pienet madonpoikaset sormista, hanskastani, noin, niin sitten
minulla on tässä, tämä on tällainen pakastearkun ritilä, johon minä laitan muovipussiin ja minä heitän kaikki minun kasviperäiset madoille menevät biojätteet, minä laitan sinne pakastearkkuun niin, että ne ovat sitten kertaalle ainakin jäätyneitä, kun ne sitten tuonne matokompostiin menevät. Ja täältä minä sitten lohkaisen jotain, tässä nyt on biojäteastiassa useamman päivän ollutta jo kertaalle homehtunutta jätettä, kaikkea mahdollista kasviperäistä. Ja sitä minä vaan sitten tuonne laitan ihan jäisenä, ei ole mikään ongelma. Vadot väistävät, jos on liian kylmä. Ja lähinnä se, että minä en halua laittaa sitä suoraan matojen päälle, sen takia ja laitan sinne kosteata tai läpimärkää pahvia, mikä on ollut tässä päällä. Niin sitten madot eivät siihen suuntaan mene ensimmäisenä, eivätkä ole välittömästi vaaralliskkeitä sen takia, että minä olen tehnyt asiat hölmösti. Se, mitä minä pyrin aina laittamaan myös, kun laitan ruokaa, on murskattua tuolla tehosekoittimella pyöräytettyä kananmunankuorta. Ja vaan, koska tätä en voi sanoa mitenkään omakohtaisen kokemuksen olevan elintärkeää, mutta olen kuullut paljon väitteitä siitä, että jos laittaa jonkinlaista hienoksi jauhettua kovaa ainetta, hiekkaa, hienoa hiekkaa siis, niin se helpottaa kompostointia, koska madoilla ei ole hampaita eikä leukoja, niin ne jauhavat sitten sen ruokansa suolessa pyörittelemällä sitä ympäriinsä jonkinlaisen hienon aineksen kanssa. Vähän samalla tavalla kuin kanoilla tai jollakin linnuilla on kivipiirrot. Eli siis sellainen elin, jossa esimerkiksi siemenet jauhetaan muruksi. Tämän takia jotkut kanat tai siis nämä linnut syövät pikkukiviä täyttääkseen sen kivipiirron silloin. Voin sanoa tässä vaiheessa, että tämä ei ole niin kuin välittömästi ehkä täysin faktuaalista. Tämä on ulkomuistista lähinnä tällainen verrokki. Mutta joka tapauksessa minä laitan tätä jauhetta kananmunan murskaan, vaikka se nyt ei ehkä välttämätöntä olisi. Toinen syy, minkä takia kananmunan murskaa jotkut suosittelevat, on se, että se tekisi jonkunlaisen, edesauttaisi jotain tässä kompostoinnissa, koska madoilla tietenkin on jonkunlainen ruoansulatusjärjestelmä, niin jos ne syövät vain yksipuoleisesti, niin siinä saattaa olla jonkinlaisia vaaroja. Ilmaisu, mitä olen kuullut, on proteiinimyrkytys, mutta en osaa sanoa, että onko siinä mitään perää. Mutta tämä homma on oikeastaan tällä selvä. Luulen, että olen viimeksi käynyt katsomassa tätä alle viikko sitten. En osaa sanoa, olenko ruokkinut tätä nimenomaista kompostiesta ennen, mutta nyt annettiin ruokaa ja siinä menee sitten jonkun verran aikaa. Jos laittaa pakastettua ruokaa, niin ainakin tässä nyt aikaisemmat laatikot, kun olen tässä nyt 6 laatikkoa, 7 laatikkoa tätä ennen katsonut, niin ne ovat olleet varsin pitkällä kompostoinnissa. Ja edellisellä kerralla minä en ruokkinut kovin montaa ihan vaan sen takia, että näytti siltä, että siellä on ruokaa jäljellä. Jos kerron vielä tässä nyt nopeasti tämän yleisen järjestelyn. Tämä on siis 15 litran läpinäkyvä Ortexin muovilaatikko. Läpinäkyvyys valikoin niitä alun perin sen takia, että sitten pystyy seuraamaan ilman, että tarvitsee koskea noihin laatikoihin, niin että mitä siellä tapahtuu, mutta tosiasiassa se ei oikeastaan niin kuin tarkoita sitä, että näkisi mitä siellä tapahtuu ulkoilta. Sitä on hyvin vaikea nähdä, mutta olisi pitänyt ottaa umpina niin kuin läpinäkymättömiä laatikoita, koska tämä läpinäkyvyys tekee sen, että madot saavat valoa tuolta reunoilta, jonka takia ne eivät oikeastaan tykkää olla siellä, rajoittaa niitä ja ei oikeastaan hyödytä minua, niin tästä vaan kiusataan matoja. Minä en pidä laatikoilla kantta. Kansi kannattaa olla, mutta minä olen huomannut, että siitä on paljon haittaa. Se mitä minä teen sen sijaan on, että minä laitan taitelon sanomalehtipaperin tähän päälle. Se estää valoa. Ja sen lisäksi minä laitan sitten muovipussista leikatun päällisen. Näin. Ja muovipussin tarkoitus on vaan pitää kosteutta täällä sisällä. Jos tässä ei ole muovipussia, niin tämä pinta kuivuu ja se
sanotaan näin, että se kuivuu sitten yleensä tuota pohjaa myöten, varsinkin hyvin tuoreessa sellaisessa kompostissa, joka on pääasiassa pahvia tai pahvisilppua, koska se kuivuu hyvin nopeasti. Sen sijaan loppuvaiheen komposti, joka on lähtökohtaisesti sitä itse kompostia, niin se kuivuu hyvin hitaasti, koska se komposti on hyvin paljon tiiviimpää, niin pelkästään muutama milli, ehkä korkeintaan sentin verran sitä pinnasta kuivuu, mutta sitten taas loppu pysyy hyvin, hyvin märkänä, jos sitä kosteutta siellä vaan on ilmankin siis tätä kantta. Se, minkä takia minä en pidä kantta, on se, että olen huomannut, että ainakin näissä laatikoissa, jos laitan kannen, se menee tiiviisti tähän ympärille ja se estää sitten kosteutta poistumasta, mikä on hyvä, juuri se mitä haluankin. Mutta se mitä se tekee on se, että se kosteus, se raja missä on kostea on sitten täällä ihan ylhäällä asti, ihan tänne laatikon yläreunaan. Ja madot menevät joka paikkaan missä on kosteutta. Niin jos pistetään kansi tähän, niin ne madot pyörivät sitten sitä kantta vasten. Ja tämä itsessään ei ole ongelma, mutta koska tämä ei ole täysin tiivis, enkä minä oikeastaan näe syytä, miten saisin sitten tehtyä tiivis, tämä on paljon helpompi ratkaisu vaihtaa vaan muovipussiin, niin jos mato ryömii laatikon ja kannen välistä ulos laatikosta, niin sinne tippuu ja sitten täällä on minun ulkovarastani lattia täynnä muumioituneita matoja. Tämä on siis se, mitä siis käy. Sen sijaan, jos minä laitan tämän muovipussin, niin se tekee sen, että täällä ensinnäkin, koska tämä ei ole ihan tiiviisti, niin tämä laatikon reunassa oleva alue kuivuu, ja se on oikeastaan hyvä juttu, koska sitten madot eivät mene tähän reunaan asti ja kiipeä sitten muovilaatikon reunaa ylös. Tai ainakin sanotaan näin, että en ihan tiedä miten tarkalleen tämä toimii, mutta tämä on toiminut äärimmäisen hyvin. Joskus matoja on tässä muovipussin ja paperin välissä. Siitä ei ole mitään haittaa, siellä ei ole kompostoitavaa biojetetta, mutta no, kunhan vaan mato on laatikossa, niin se ei kelpaa minulle siinä vaiheessa, kun kaikki alkavat olla sellaisia, että ne eivät suostu syömään, niin sitten se on eri asia. Mutta tällä lailla minä kompostoin ja kuten sanottua, niin tässä minulla on aika monta näitä laatikkoita, 2 hengen talous, jossa syödään aika paljon sinänsä kasvisruokaa tai kasviksia, sanotaan näin. Kasvisruoka nyt on vähän oma asiansa, mutta kasviksia, jonka takia sitten tätä jätettä tulee. Ja jos nyt näytetään, niin en nyt osaa sanoa, onko tässä nyt 15 litraa biotettä, mutta kaiken mahdollisen laitan sinne. Sipuliakin voi laittaa. Jos laittaa sipulia, niin madot eivät välttämättä sitä heti syö ja siitä saattaa tulla sitten kärpäsongelmia, mutta minä en nyt tässä kohtaa enää jaksa välittää siitä, koska täällä ollaan ulkovarastossa eikä minun toimistohuoneessa, missä aikaisemmin pidin, kun asuin kerrostalossa. Mutta tällä ei lähtökohtaisesti haise millekään. Eli matoja voi pitää ihan vaikka kotona sisällä, kunhan sitten vähän huomioi asian ja jaksaa nähdä vaivaa, että jos jotain menee pieleen, niin sitten joutuu mahdollisesti keräämään kompostin pois ja madot sieltä talteen ja heittämään sitten sen haisevan ja pilalla olevan tavaran, mikä on täynnä kärpäsiä, niin heittämään sitten roskiin. Sen olen itse tehnyt monta kertaa tässä, olen 2 vai 3 vuotta tätä hommaa tehnyt. Jos haluaa aloittaa, niin suosittelen 15 litraa laatikkoa, sinne matoja ja niin paljon oikeastaan pahvia, kun vaan viitsii laittaa 2 senttiä yläreunasta, sanoisin, että voi jättää tilaa. Ja sitten hyvin pieniä määriä jotain kompostia niille madoille, jos on pieni määrä. Ja sitten antaa sen olla vaikka viikon ja katsoo viikon päästä, että onko bioite syöty. Jos ei ole, niin sitten voi antaa vielä olla sen jonkun aikaa syötävänä ja sitten laittaa uudestaan. Ja kunhan kosteutta riittää, niin madot lisääntyy. Sanotaan näin. Se on minun kokemukseni. Mitä kosteampaa, niin sitä helpommin madot lisääntyy, mutta toisaalta mitä kosteampaa, sitä helpommin tulee kärpäsongelmia. Niin se on pientä tasapainoa. Mutta tuo muovipussi on hyvä, koska jos kosteus on sopiva, niin pitää muovipussin siinä. Jos kosteuttaa liikaa, niin muovipussi pois, niin sitten se kosteus sieltä häippäsee ja jossain kohtaa sitten huomaa, että ne nyt on sopivasti ja lammikoita siellä laatikon pohjalla. Pyörittelee sitä vähän ympäri aina välillä, niin kyllä se siitä. Itse en oikeastaan kompostien perustamisen jälkeen lisää vettä ollenkaan. Jos jotain teen, niin minulla on tuossa laatikko, jossa on, joka on, no ei täynnä vettä, mutta siellä on ihan niin kuin monta senttiä vettä pohjalla. Sinne minä heitän sitten pahvia, lillumaa upotan sen sinne ja sitten jos ne tarvitsee johonkin laittaa pahvia lisää,
näistä laatikoista, niin sitten minä vaan otan sitä pahvia ja puristan sen kuivaksi nyrkissä ja sitten laitan. Pahvi on parempi kuin paperi. Ihan vaan sen takia, että paperi muodostaa sellaisia inhottavia klimppejä, sellaisia kasoja, ja niitä ei saa, ne ei niin mitenkään irtaantu toisistaan edes kuivuessaan. Ne on sen jälkeen ikuisesti siinä, ellei ala niin kaksinkäsin niitä riivimään irti. Niin se on niin hirveän tympäältä. Pahvi on hyvä, koska pahvi, no vaikka se on vähän kosteota, niin se on niin sellaista yksittäisiä paloja. Nämä nyt ei ole niin kosteita, mutta voin sanoa, että vaikka se olisi niin kuin läpimärkää, niin kyllä se silloinkin on niin sanotusti helposti käsiteltävää. Paljon parempi vaihtoehto kuin paperi, sen sanon. Mutta tämä oli tässä hauskoja kompostointeja niille, jotka sitä haluaa harrastaa.